Olipa kerran lukiolainen. Ensimmäisenä koulupäivänä lukiolainen astuu kipinään ilman ystävää. Keltanokka päässä hän yrittää löytää kavereita ja lopulta huomaa toisen ykkösen. He tutustuvat ja näin alkaa ikuinen ystävyys. Eka koeviikko koittaa. Pienellä lunttaamisella kummatkin suoriutuvat erinomaisesti kokeesta. Ja näin nasutkin koittavat kaveruksille. Nasujen aikana he kuitenkin löytävät vielä kolmannen kaverin porukkaansa ja heistä tulee trio. Nyt tehdään isoja virheitä taas. Lukiolainen käy kysymässä opojen apua alustavaan YO-suunnitelmaan. Harmillisesti suunnitelmaan päätyy äikkä, ruotsi, saksa, uskonto, fysiikka, kemia ja pitkä matikka. Opiskelijalle tulee varmasti raskaat 3 vuotta. Vittu olisi pitänyt mennä amikseen. Yksi kolmikosta ryhtyi tuutoriksi ja ylpeänä esittelee uusinta TikTokia. Kipinälle tuli myös uudet pingispöydät, jotka menivät suoraan käyttöön. No niin, nyt tehdään näitä ensi vuoden kurssivalintoja. Nyt on erittäin tärkeää, että teette ne oikein, koska muuten teidän koko tulevaisuus on aivan pilalla. Iso paha YTL alkaa jo pelottelemaan kolmikkoa. Ja onneksi olkoon kaikki varat. Tänään on hienot tanssit ollut. 2 saakka mennään, soitetaan hyvää musiikkia. Näyttää siltä, ettei 2 ole lukeneet yhtään kesällä, mutta onneksi 1 sentään on. Eikä opiskelu nytkään maita ja taas sitä vaan sluipataan, mutta kohta se epätoivo iskee. Onneksi on kahviohehku, joka on aina ollut kirkas valo tunnelin päässä. Nokot ja leivokset ovat pelastaneet monia päiviä. Nyt se stressi, epätoivo ja kauhu viimein lyövät, kun ylppärit lähenevät pelottavasti. Ja nyt se iso paha YTL on täällä.
Juuri abiturientti selviää ylioppilaskirjoituksista hengissä. Ja viimein lukiolainen selviää tästä murhenäytelmästä. Tässäkö tää oli? Levin Nelostielle lasten monopoli. Ja juomatta se kylmä alkoholi. On ollut joita Soliferin jääkaapin ostin 6. Tässäkö tää oli? Valu asfaltille autosta glykoli. Vaikeinen radiossa nuorisoidoli. Ja nyt meitä ympäröitä totaalinen hiljaisuus. Lapset ansaitsee näitä yllätyksiä. On heille tuottanut liikaa pettymyksiä. Meidän koulut ja duunit meni. Tsemppiä kevättä kohti. Moikka!